Huomenta huomenta taas kaikille ja tervetuloa Mysteri Kalenteri 2023 luukun numero seitsemän pariin. Eli nyt ollaan viikko tätä tehty ja on aika lukea ensimmäinen fiktiivinen tarina tällä kanavalla. Kuten sanoin, niin saa lähettää itse keksimiä tarinoita tai kokeilla luovuuden rajoja, mutta ehdottomasti silloin haluan, että te sanotte, että tämä on keksitty tarina, ettekä esitä sitä niin tosi tarinana. Ja tässä on yksi sellainen. Tarinan nimi on Simo Sairaan kuljettaja. Kaikki hahmot ja tapahtumat ovat fiktiivisiä, kirjoittanut Sami Uusi Luomalahti, nimen saa mainita. Simo pelasi korttia päivystysvuorossa työkaverinsa Paavon kanssa, kunnes heille tuli hälytys. Valtatie kahdeksalla nousiaisten kohdalla oli sattunut henkilöauton ja rekan nokkakolari. Simo ja Paavo ottivat lennosta tehtävän vastaan ja lähtivät ajamaan kiireesti tapahtumapaikalle. Saavuttuaan paikalle he todistivat aivan kauhea näkyä, jossa Toyota Avensis oli ajanut yhteen rekkaauton kanssa ja henkilöauton kuljettaja oli saatu revittyä ulos autosta. Rekkamies oli shokissa, eikä osannut kuin polttaa ketjusta tupakkaa. Simo ja Paavo aloittivat kuljettajan elvytyksen, mutta hän ei enää reagoinut puheeseen. Poliisi löysi kuljettajan lompakon, josta selvisi, että hän oli autonhaltija 31-vuotias Joni. Joni oli oikeastaan niin pahasti ruhjautunut törmäyksessä, ettei häneltä saatu pulssia. Lopulta Simo ja Paavo tekivät sen, mitä tehtävissä oli, eli pelastaa sen, mitä pelastettavissa oli. He päättivät irroittaa peukalon Jonista, koska peukalo vaikutti vielä olevan elossa. Sitten he nostivat peukalon ambulanssiin ja lähtivät ajamaan kiireesti kohti Turun yliopistollista keskussairaalaa. Sairaalassa peukalolle tehtiin useita operaatioita, kuten verensiirto ja hermopäätteiden ompelu yhteen. Näin kirurgit ja sairaalan henkilökunta tekivät erinomaista työtä ja peukalo saatiin pelastettua. Pian Jonin omaiset tulivat katsomaan häntä sairaalaan. Lääkäri tuli heidän luokseen vakavan oloisena ja esitti pahoittelut sanoen, teimme kaikkemme, mutta valitettavasti Jonia emme voineet pelastaa. Mutta peukalon me saimme pelastettua Voitte tulla katsomaan. Hän on juuri tullut leikkauksesta ja heräilee tuolla huoneessa. Omaiset tulivat huoneeseen, jossa Jonin peukalo nukkui vielä sairaalasängyllä päätyynyllä peiton alla. Jonin vaatteet oli viikattu siististi sängyn jalkopäähän. Peukalolla oli myös tippapullo, jossa oli nestemäistä särkylääkettä. Omaiset silittivät peukaloa ja lausuivat tervehdyksejä ja tsemppejä. Peukalo nyökkäsi hiljaa takaisin omaisille. Lopulta Peukalo pääsi kahden kuukauden päästä kotiin sairaalasta. Hän toipui takaisin ennalleen ja eli hyvän ja pitkän elämän onnellisena loppuun asti. Sen pituinen se. <laughs> mulla oli tosi vaikea pidätellä naurua. Hei, hyvää satiiria. Mä tykkään tosi paljon tällaisesta satiirista ja mulla tuli itse asiassa tästä vähän mieleen semmonen, mä luin lapsena sellaista kirjasarjaa kuin Goosebumps ja siinä oli just tällaisia tota, tosi outoja tarinoita, mitkä on silleen, että kuka hitto näitäkin keksii. Tämä on vähän tämmöinen Rick and Morty-mainen tarina, jos olette kattaneet sitä sarjaa, aivan sairaan hyvä sarja. Kiitos. Ää, olipa tota, vähän kevyempi tarina tähän seitsemänteen päivään, mieletöntä. Ää, kiitos Samille tarinan lähettämisestä, odotan innolla, että tuleeko tällaisia fiktiivisiä tarinoita lisää. Me näemme huomenna taas Mysterikalenterin parissa ja nyt se on mun puolesta. Moikka!